taas? Teistä itselleskin samanlaisen. Et säkään ikinä pidä sitä. Mä oon ottanut, että sä pitäisit omaa, että me voitais olla kaksoset. No se on ihan karmea, joten oota tosi kauan. Siihen asti kun ollaan 100-vuotiaita. 100-vuotiaita? Kuule, sori kun mä petin sut. Mut en petä enää. Niin, no... Älä viitti. Mä oon niin vastuuntuntoinen. Kato, mun koirakoulun vuosikirja, mut äänestettiin vastuuntuntoisimmaksi. Vastuuttomimmaksi. Ohoho, se meni vikaan. Kuitenkin, usko vuoteen, sä voit luottaa muuhun. Olet sä koira.puu. Kyllä olen. Sun kato pitää mennä TOV-hen, taikaolentovirastoon. Äkkiä. Miten niin lupa meni umpeen? En mä oo saanut teiltä mitään kirjettä. Sähän sait 12. No, mutta kauan sitten. Koira.puu. Toiminta oikeutesi taikaolennon vartijana on määräaikaisesti peruttu. Uusinta kokeen voi tehdä perjantaina. Mut entäs mä? Pitääks mun pärjätä 4 päivää ilman vartijaa? Taikaolennolle Long State on myönnetty väliaikainen vartija hänen oman vartijansa odottaessa uutta lupaansa. Allekirjoitus. Seuraava! Banaani B. Banani Besse on nimi veitsin. Apina vartija nyt on teitsin. Ja kuulepa joo, herrakki päisty. Joo, suthan on jo häpäissä. Veitsi rulletta. Joo, kato mä oon niinku maailman eka hip-hop apina vartija. Kato joo. Tän on pakko olla, hei vitsi.